2, Aleksi Sepponen ja syöttäjä numero 88, Johannes Ollinsäki. Kaventaa 3-2, ajassa 17.32, maalintekijä numero 25, Leevi Rajala, syöttäjä numero 59, Vanhasta Kettunen.
maalintekijää numero 28 Jere Mäkelä ja syötti numero 24 Teppo Katainen. Rangaistuksia ajassa 22-27 teki pelaaja numero 25 Leevi Rajala, 2 minuuttia se ryhtäys. Ja 10 Matias Annala, 2 minuuttia syy ryhtäminen. Maali oli ylivoimamaali.
joukkue täysin lukuisin. Oh!
Maali APV 27-26. Tekijä numero 2. Aleksi Sepponen ja syöttäjä numero 4. Pirjetti Turunen. Ja Heikki Kaveri perään 6-3. 27-32. Maalintekijä numero 10. Matias Annala ja syöttäjä numero 5. Eveli Haukkola. Käynnissä toisen erän viimeinen peliminuutti. Thank you.
teki rangaistusajassa 34.50. Pelaajalle numero 25. Levy rajalla 2 minuuttia. Syy huiminen.